Luen ensin roomalaiskirjeestä 16. luku, jakeet 25, 6 ja 7. 16, roomalais 16, 25, 6 ja 7. Ylistys hänelle, joka pystyy voimallaan vahvistamaan teitä, niin kuin ilmoittaa evankeliumiin, jota minä julistan, sanoma Jeesuksesta Kristuksesta, se paljastettu salaisuus, joka on ikiajoista saakka ollut kätkettynä. Nyt se on saatettu julki ja annettu ikuisen Jumalan käskystä profeettallisissa kirjoituksissa tiedoksi kaikille kansoille, jotta ne johdettaisiin uskoon ja kuuliaisuuteen. Saakoon Jumala, joka yksin on viisas, Jeesuksen Kristuksen kautta ikuisesti ylistyksen. Amen. Ja alkulauluna laulu 395. 395. Sitten on sapatin sanan vuoro ja Seppo, ole hyvä. Ja hän on luvannut myös laulaa meidän laulun. Tämä laulun on sävelle ja sanat tehnyt Kyösti Ruut. Ja tämä laulun nimi on Vain pisara Jeesuksen verta. Thank you.
virsi taivassa on. Ei osuutta kodista Herran, voi milloinkaan ristä pois. Ei osuutta kodista Nyt ajatellaan tätä kristillistä seurakuntaa, sen alkua ja niin poispäin. Niin me tiedämme Raamatusta, kun ollaan luettu, niin kristillisen seurakunnan alku oli todella tällainen hyvin voimallinen, kun helluntaina laskettiin pyhähenki sinne apostolien keskuuteen. Ja siellähän heti 3000 ihmistä sai piston sydämeensä, kun Pietari puhui voimakkaan puheen siellä ja he ottivat sitten tässä Pyhän Hengen voimassa niin sanan vastaan, kun kuulivat sen ja heidät sitten kastettiin saman tien ja muistetaan se, että siellä tapahtui myöskin tällaisia hyvin voimallisia tunnustekoja ja ihmeitä. Ja siellä seurakunta lähti sitten kasvuun ja seurakunta alkoi kasvamaan sitten. Ja myöskin sellainen asia mulle tuli mieleen myöskin, että tässä seurakunnan alkutaipaleella niin Pyhä Henki osoitti heti alussa. Siinä muistamme Anania ja Safiiran tapauksen siellä. Niin Pyhä Henki osoitti, ettei epärehellisyys kannata. Jumalaa ei voi pettää. Ja sitten siellä kerrotaan apostolien teossa, että se oli 4.32 neljännessä luvussa niin, että koko uskovien joukolla oli yksi sydän ja yksi sielu. Eli silloin vielä pidettiin voimakkaasti yhtä, kun Pyhä Henki siellä alkaisi toimintansa ja työssä. Mutta me tiedetään sitten kuitenkin sekin asia, että myöskin sieluvihollinen herää hyvin voimakkaasti toimimaan, kun alkaa todella tapahtua niin kuin jotain sellaista, että Jumalan puoleen käännytään ja jotkut kokevat pelastuksen. Niin sieluvihollinen tekee kaikkensa häiritäkseen ja hyökkää sitten kimppuun, uskovien kimppuun ja niiden, jotka ovat hyvin lähellä pelastusta. Elikkä näin sieluvihollinen heräsi ja alkoi hyökkäillä näillä ovelilla juonillaan sitten seurakunnan kimppuun. Ja voi sanoa, että hän käytti hyvin menestyksekkäästi sitä vanhaa keinoa hajota ja hallitse, jos näin voi sanoa. Ja me tiedetään, että sitten alkoi tulla riitaisuuksia ja erilaisia kuppikuntia ruvettiin jo väittelemäänkin kaikenlaista asioista. Tiedämme siellä, kun tuolta siellä yksi sanoi, että minä olen Paavalin puolta ja toinen, että minä olen Apolloksen ja joku sanoi, että minä olen Keefaan puolta ja vielä joku sanoi, että minä olen Kristuksen. Tämmöisiä kaikenlaisia mielipiteitä alkaisi sitten olla ja tämmöistä eripuraakin sitten sielunvihollinen rupesi saamaan aikaa vähän joka puolella. Ja muistamme senkin, miten siellä uskoon tulleiden juutalaisten fariseusten lahkostakin nousi sitten muutamia, jotka sanoivat, että nämä pakanoista kääntyneet uskovat olisi ympärileikattava. Ja että heidän olisi noudatettava Mooseksen lakia. No tästäkin kehittyi sitten myös tämmöinen riitaisa väittely, johon sitten kuitenkin saatiin Paavalin myötä vähän selvyyttä. Kun hän sitten esitti tämän Raamatun ydinasian siellä, kun aikansa siitä oli peistä taitettu, niin kun hän esitti, että
juutalaisetkin pelastuvat vain Jeesuksen armon kautta, niin samoin kuin pakanatkin. Niin tästä sitten asia saatiin niin kuin oikealle tolalle, ettei pakanoita voi rasittaa sellaisilla, mitä eivät edes juutalaiset itsekään pystyneet pitämään. Ja niin poispäin. No, kun ajatellaan tätä, jos nyt voi puhua luopumuksesta koskaan sillä tavalla, mutta voidaan sanoa ehkä näin, että pian apostolien kuoleman jälkeen niin tämä luopumus puhtaasta Jumalan sanasta alkoi kuitenkin vähitellen tulla mukaan kuvioihin. Alkaisi tulla kaikenlaista. No kyllähän me noissa niin kuin kirjeissä, Paavalin kirjeissä ja näissä kirjeissä, mitä on siellä selviä, monta semmoista vaikeaa tilannetta ja asiaa, mitä sitten tuli. Mutta me muistamme, kun ajatellaan nyt tätä alkuseurakuntaa, niin me tiedämme sen, apostolien teoista käy hyvin vastaansanomattomasti ilmi se asia, että alkuseurakunta, siis juutalaiset ja pakanuudesta kääntyneet, kristityksi kääntyneet, niin he viettivät sapattia yhdessä siellä, alkuseurakunta. Oli kyseessä juutalainen tai kreikkalainen, niin he silloin, siitä ei ollut silloin mitään siinä vaiheessa epäselvyyttä, että sapattia kunnioitettiin siinä vaiheessa vielä. Mutta kuitenkin sitten tämänkin asian ylle alkoi kasaantua synkeä varjo jo toisen vuosisadan alussa. Ja silloin nimittäin juutalaiset alkoivat kapinoida roomalaisia vastaan. Ja sitten käytiin sillä tavalla, että tämä keisari Hadrianus, niin hän sääti oikein lain, joka teki juutalaisuudesta ja sapatin vietosta niin kuolemalla rangaistavia rikoksia. Ja tämä tilanne johti sitten siihen, että niin kuin voi kuvitella tässä vaikeassa tällaisessa sosiopoliittisessa tilanteessa, niin Aleksandrian ja Rooman kristityt niin alkoivat sitten etsiä keinoja, jolla kristityt voisivat jotenkin erottautua juutalaisuudesta. Ja alkoi jopa tällainen avoin kampanja sapatin häpäisemiseksi ja sunnuntain korottamiseksi siinä vaiheessa. Ja me tiedämme sieltä historiasta, että Rooman valtakunnassa oli sunnuntai oli juhlapäivä. Ja etenkin siellä roomalaisten sotilaiden parissa, niin nämä sotilaathan palvoivat tätä mitraa, tätä epäjumalaa. Tässä oli kysymys tällaista Lähi-idässä alkuunsa saaneesta tällaista okkultistisesta mysteeriuskonnosta, tämä mitran palvonta. Ja tätä mitraa palvottiin oikein tämmöisen seremonioin määrättynä päivänä. Ja kysymyksessä oli nimittäin sunnuntai, joka oli omistettu auringolle. Ja tämä mitra oli nimittäin myös auringon jumala, tämä mitra. Ja voimme kuvitella tämän vaikean tilanteen, ahtaan tilanteen. Ja ei ollut helppoa varmasti. Ja tästä me oikeastaan tullaankin jo siihen vuoteen 321, jolloin valtio sitten määräsi kaikkia viettämään sunnuntaita keisari Konstantinuksen tällä kuuluisalla käskyllä. 321 keisari antoi tämän käskynsä. Ja kun ajatellaan tätä Konstantinusta, niin ennen tätä nimellistä pakanuudesta kääntymistään kristityksi, niin Konstantinus oli ollut myös auringon palvoja. Ja
näin hän halusi sitten tavallaan niin kuin yhdistää kristityt ja pakanat viettämään pyhäpäivänään yhteistä auringonpäivää, sunnuntaita, Sunday. Tänäänkin me tiedämme, että Sunday, sunnuntai, auringonpäivä. Mutta tiedämme myöskin sen, että kuitenkin oli aina olemassa joukko, joka ei halunnut ottaa vastaan pakanallisia säädöksiä, vaan he halusivat luottaa Raamatun ilmoitukseen, sitten jo luomisessa ilmoitetusta Herran sabatista, ja halusivat mieluummin kunnioittaa sitä. No sitten tullaan edelleen, mennään 400-luvulle. Niin sitten 400-luvulla Sokrates Scholasticus, niin hän kirjoittaa, että lähes kaikki kristityt viettivät sabattia vielä silloin, paitsi Roomassa ja Aleksandriassa. Siellä oli lähdetty jo mukaan sitten tähän sunnuntai-kysymykseen. Ja näin ne asiat sitten etenivät ja tultiin siinä 500-luvun loppuun, jolloin paavi Gregorius ensimmäinen. Hän oli muuten paavina vuonna 590-604. Tästä paavista myöskin oli tällainen kunnia maininta, että se sanottiin Gregorius suuriksi. Niin hän julisti sabattia pyhittävät kristityt antikristuksiksi. Ja hän aloitti läntisessä Euroopassa suuren käännytystyön, jolla kaikista kansoista yritettiin tehdä Rooman kirkon alaisia sunnuntainpyhittäjiä. Ja tästä Gregoriuksesta sanotaan tuolla historiassa, että hän oli Rooman kirkon aseman merkittävä rakentaja, siis tämä paavi. Ja tästä paavista muun muassa Martti Luther ja muut protestanttiset reformaattorit sanoivat, tai jotkut sanoivat, että väittivät, niin kirkon rappio ja pimeän keskiajan oikein sitten alkaneen tästä Gregoriuksesta. Ja tämä Gregorius, niin hän myöskin kehitti tätä kiirastulioppia, mistä sitten tuli oma juttuunsa. Ja sitten hän myöskin edisti tätä pyhimysten kunnioitusta. Me tiedämme, että pyhimyksiä palvotaan ja heitä pidetään jopa Jumalanpojan sijaisena ja tämmöisenä yhdyshenkilönä Jumalan ja ihmisten välillä. Mutta näin on, kun ajatellaan tätä asiaa, niin näin on helppo huomata, että tämä sieluvihollisen junailema muutos Herran sabatin suhteen tuli Roomasta ja viime kädessä Rooman kirkon kautta. Kun ajatellaan tätä paavia nyt sitten, niin hänen edustamansa kirkollinen auktoriteetti oli Raamatun yläpuolella. Ja jos tähän otetaan pari lausuntoa katolisista lähteistä, niin mulla on tässä nyt kaksi. Tässä on Catholic Mirror syyskuu 1863, jossa he kirjoittavat näin. Katolinen kirkko muutti lepopäivän lauantailta sunnuntaille. Taivaallisen tehtävänsä valtuudessa yli 1000 vuotta ennen kuin protestantteja olikaan. Näin kirjoitettiin. Sitten vielä otetaan tämä toinen, tällä Catholic Record London, Ontario, 1. syyskuuta 1923. Siellä on tällainen ajatus heidän omissa näissä lähteissään, että sunnuntai on auktoriteettimme merkki. Kirkko on Raamatun yläpuolella ja sabatin pyhittämisen siirto sunnuntain pyhittämiseksi on todiste tästä tosiasiasta. Näin. No, kun sain nyt tällaisen aiheen tähän puheeseen, niin on toisaalta
tuli mieleen, kun tätä valmistui, minkä takia mun piti tämä tällainen puhe tehdä tässä. Niin ajattelen, että on toisaalta hyvin raskasta puhua ja esittää, ottaa esille tällaisia niin kuin tapahtuneita tosiasioita. Ja kun tästä tulee sitten esille tämä luopumus Jumalan alkuperäisestä ilmoituksesta, niin olisi kyllä paljon mukavampaa julistaa vain tätä kaikki kattavaa armon sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta, meidän syntiemme sovittajana, jonka kuuliaisuuden ja synnittömän täydellisen elämän Jumala lukee hänen turvautuvalle ja katuvalle uskovalle pelastukseksi. Mutta toisaalta taas me muistamme, mitä Jeesus sanoi itse Jumalan sanasta, kun hän sanoi näin, että mutta turhaan he palvelevat minua, opettaen oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Tämä on Matteuksen 15.9. Ja Jeesushan sanoo siellä myöskin vielä, että Matteus 15.13, että jokainen istutus, jota minun taivaallinen isäni ei ole istuttanut, on juurineen revittävä pois. Niin aina on siis ollut kuitenkin olemassa tällainen pieni joukko, joka on halunnut säilyttää uskollisuuden Jumalan sanalle. Aina on olemassa ollut pieni joukko. Ja se joukko oli olemassa silloinkin, kun tulemme nyt siihen Raamatun historian pimeään ja synkeään vaiheeseen, jolloin Jumalan sana oli siis kadonnut tavalliselta kansalta. Tavallisen kansalaisen, niin kuin muistamme, ei saanut kuoleman uhalla omistaa Raamattua. Se oli kova uhkaus. Ja muistamme ja tiedämme, että vain papit saivat selittää ja opettaa kansalle Jumalan sanaa sillä tavalla, kun kirkko halusi sitä esittää. Ja siihen aikaanhan tämä kirkon liturgia oli latinaa, josta tavallinen kansa ei ymmärtänyt yhtään mitään. Ja siihen aikaan tämä kirkko sai niin suuren vallan, että sen talutusnuorassa oli maalliset hallitsijatkin. Siihen aikaan. Ja todellakin niin tämä kirkas Jumalan sana ja alkuseurakunnan Jumalta saatu valo lähes kokonaan melkein jo katosi. Mutta niin kuin on tässä nyt tullut ilmi, niin Jumalalla on kuitenkin ollut aina tällaisenakin aikana pieniä soihtuja palamassa, jota pidettiin yllä niiden pelastukseksi, jotka halusivat kuunnella ja ottaa sanaa vastaan. Ja historiasta me tiedämme, että Jumalan seurakunta pakeni syrjäisille seuduille sinne vuoristoon ja luoliin, josta he lähtivät sitten aina välillä etsimään ihmisiä, joilla oli kaipaus Jumalan väärentämättömään sanaan. Ja tällaisia sanansaatteja ja sananviejiä olivat muun muassa valtolaiset. Ja oli niitä muitakin, mutta he ovat erityisesti mulle nousseet mieleen tässä yhteydessä. Ja silloinhan, niin kuin tiedetään, niin kaikkia toisin ajattelijoita vainottiin ankarasti valtakirkon taholta. Heitä kirutettiin ja surmattiin säälimättömästi. No niin, mutta aika kuluu ja sitten tuli tämä aika, jolloin alkoi nämä uskonpuhdistuksen tuulet nostaa voimakkaasti pinnalle valtakirkon korruptiota ja väärinkäytöksiä ja kaikkia ahneutta. Mutta tiedämme sitten senkin, että nämä monet esille nousseet uskonpuhdistajat niin poltettiin roviolla, kuten Jan Hus ja Hieronymus ja muitakin oli. Mutta toisaalta sitten nämä vainot ja veriteot olivat tavallaan siemen sille, että Raamatun alkuperäiset
jumalalliset puhtaat opetukset pelastuksesta ja oikeasta tiestä, niin saivat pimeydessä pidettyjen ihmisten sydämet janoamaan muutosta omaan ja kansan elämään. No, meille tutuin uskonpuhdistajista oli tietysti Martti Luther, joka palautti pelastukseemme nähden sen tärkeimmän Raamatun totuuden vanhurskauttamisesta uskon kautta, yksin Kristuksen ansioiden kautta, jotka Jumala lukee meidän pelastukseksemme. Tämä olisi tärkein. Kirjassa Suuri taistelu. Kuinka moni on lukenut kirjan Suuri taistelu? Sanotaan, että paholainen vihaa tätä kirjaa toiseksi eniten Raamatun jälkeen. Niin tässä kirjassa Suuri taistelu, hengellinen kirjailija Ellen White kirjoittaa näin, että huomattavin niistä, jotka kutsuttiin johtamaan seurakuntaa paavikunnan pimeydestä puhtaamman opin valoon, oli Martti Luther. Hän oli oikea mies oikeaan aikaan. Uuttera ja innokas, Jumalalle antautunut. Hän ei tuntenut mitään muuta pelkoa kuin Jumalan pelon, eikä tunnustanut mitään muuta uskon perustetta kuin pyhän Raamatun. Jumala teki hänen kauttaan suuren työn seurakunnan uskon puhdistuksen ja maailman valistuksen hyväksi. Ja näin varmasti on. Sitten tämä hengellinen kirjailija sitten vielä tarkentaa toisaalla. Uskon puhdistus ei päättynyt Lutteriin, niin kuin monet luulevat, vaan se jatkuu maailman loppuun asti. Luther teki suuren työn heijastaessaan sitä valoa, minkä Jumala oli antanut loistaa hänelle. Mutta hän ei saanut kaikkea sitä valoa, joka oli annettava maailmaan. Siitä ajasta lähtien on Raamatusta loistanut jatkuvasti uutta valoa ja uusia totuuksia on paljastunut aina meidän päiviimme saakka. Näin kirjoitti siis Ellen White. Ja kyllä me voimme sanoa, että valoa on annettu lisää. Valoa on annettu lisää. Jos ajatellaan nyt vähän historiaa. Anabaptistit ymmärsivät kasteen merkityksen aikoinaan. Ja Luther ymmärsi siis tämän armon tärkeyden. Calvin ymmärsi armossa kasvamisen. Hus, Jan Hus, näki kuuliaisuuden merkityksen. Wesley ymmärsi pyhyyden tärkeyden. Valdolaiset käsittivät Raamatun tärkeyden. Ja William Miller ymmärsi Jeesuksen toisen tulemuksen läheisyyden. Ja sitten voisin sanoa, että Jumala käytti kapteeni Joseph Batesia välikappaleena, että adventistit löysivät sabatin. No niin, siinä oli monta vaihetta. Meidän etuoikeutenemme tulisi olla vastaanottaa Jumalan kaikkina aikoina antama valo. Ja meidän tulisi olla avoimia valolle, joka Jumala tulevaisuudessakin vielä tahtoo antaa. Me tiedetään, niin kuin tässä tuli ilmi, että ajan saatossa on syntynyt monia protestanttisia kirkkokuntia. Jotka sitten nykyään ovat välillä enemmän tai vähemmän lainausmerkissä tukkanuotta sillä keskenään. Voi näin sanoa. Ja on monia, jotka ovat tavallaan niin kuin sementoineet uskonsa määrätylle tasolle. Ja eivätkä he ole olleet valmiita ottamaan lisää valoa vastaan. Vaan he ovat jääneet sille määrätylle tasolle. Ei Pyhä Henki ole saanut mahdollisuutta johtaa heitä eteenpäin. He ovat sementoineet uskonsa määrätylle tasolle, jos näin voi sanoa. No, me tiedämme, että nykyään puhutaan paljon ekumeeniasta. Se on aika suuri asia.
Jos me ajatellaan yleensä sitä yhteyttä ja tällä tavalla, millä tavoin meillä tulisi sitten olla yhteyttä kaikkien yli seurakuntarajojen? Jos ajatellaan nyt tällaista yksinkertaista kysymystä vielä tässä välissä, niin itselläni mulle ainakin on tullut mieleen se, että kaikissa yksinkertaisuudessa niin meidän tulisi sukoilla Jumalalta armoa ja rakkautta osata kohdata lähimmäisenä lähimmäisemme sellaisena kuin hän on, sellaisena kuin he ovat. Niin meidän uskon sisällämme ja velimme muissa seurakunnissa kuin kuka tahansa ihminen, joita me kohtaamme tässä jokapäiväisessä meidän elämässä. Voitteko allekirjoittaa? No niin, ja paljon muutakin on. Onhan meillä uskovilla yhteinen huoli maamme tulevaisuudesta, yhteinen huoli siitä lähimmäisestämme, jolle haluamme viedä sitä pelastuksen sanomaa. Ja paljon muuta. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen kysymys, koska me tiedämme, että me elämme nyt lopun aikoja. Ja me nähdään luopumusta Jumalasta joka puolella. Joka puolella. Ja silti kuitenkin, siis tähän samaan aikaan, niin puhutaan oikein tällaista maailmanlaajuisesta ekumeeniasta. Ja voidaan sanoa, että on jo kauankin nähty, mutta on nähtävissä, että siis meitä kristittyjä ollaan vielä pian tämän maailman ahdistuksen ja ekumenian nimissä ajamaan yhden tällaisen suuren kirkollisen auktoriteetin suojiin. Oletteko huomanneet, että tällaista liikettä olisi? No niin. Tämä auktoriteetti tulisi sitten määräämään suunnoja koko uskonnollisen järjestyksen, jonka suojiin meitä ollaan ajamassa. Ja tässä olisi myöskin mukana tällainen merkittävä poliittinen valtakoneisto tässä asiassa. Ja mikä ihmeellisintä tässä, niin tämä kirkollinen auktoriteetti, niin se tulisi olemaan sama, jonka väärinkäytöksiä vastaan uskonpuhdistajat aikoinaan taistelivat. Mutta se on muuttanut julkista lähestymiskuvaansa näyttämään aivan toisenlaiselta kuin silloin vainojen aikana. Vaikka sitten voidaan todeta se, että se ei ole vanhoista opetuksistaan luopunut missään kohdin. Ja miten siinä sitten, jos tähän lähdimme mukaan, miten sitten käy? Ne, jotka eivät tule menemään tähän ekumeeniseen valtakoneistoon mukaan ja hyväksymään sen ideologiaa, niin ne tulevat jälleen joutumaan suuren vainon kohteeksi. Vainon ja ahdistuksen kohteeksi. Ja haluan tässä lopuksi lukea näihin ajatuksiin liittyen pari ajatusta tällaisesta kirjasta kuin Ekumeenia, siunaus vai kirous, jonka on kirjoittanut filosofian tohtori B.B. Beals jo ajat sitten. Hän kirjoittaa näin. Toisinaan väitetään, että puritaaninen jyrkkä omiin uskomuksiinsa ja periaatteisiinsa pitäytyminen olisi voimakkain jakautumista ja eristäytymistä aiheuttava tekijä. Ei ole epäilystäkään siitä, etteikö fanaattinen jyrkkyys valmistaisi tietä hajannukselle.
mutta samoin tekee luopumusta suosiva vapaamielisyys. Luopumus on hengellistä ja opillista hajaantumista, mikä ei jätä apostolisesta uskosta kiinni pitävälle muuta vaihtoehtoa kuin irrottautua siihen liittävistä siteistä. Sitten hän jatkaa, että kun enemmistö on hyljännyt totuuden rajapyykit ja eksynyt tieltään, saattaa näyttää siltä, että uskonnollinen vähemmistö on rikkomassa ykseyttä. Todellisuudessa se on säilyttämässä alkuperäistä opillista perintöä ja suojelemassa sitä turmeltumiselta ja silpomiselta. Ja sanoi, että ilmestyskirjan 18. luku esittää Babylonin vallitsevan uskonnollisen luopumuksen symbolina. Babyloni, niin kuin tiedämme, se on uskonnollisen luopumuksen symboli siellä Raamatussa. Niin hän sanoi, että Babylonin toiminta on sen mukaan haureellista ja siksi hajaannusta aikaan saavaa. Tässä synkässä kuvassa on kuitenkin valoisakin kohta. Jumalan kansaa kutsutaan lähtemään ulos langenneesta uskonnollisesta järjestelmästä. Juuri tämä ulos tuleminen, tämä erottautuminen, tekee mahdolliseksi maailmanlaajuisen, siis lainausmerkissä ekumeenisen yhteen tulemisen, joka merkitsee Jumalan kansan yhtymistä historian ratkaisevana kriisiaikana pitämään Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon. Ja toisaalla kirjassa hän vielä tarkentaa näin. Ekumenia on aikamme uskonnollisen sanaston kimaltelevia iskusanoja. Saapuessamme nykyisen aikakauden päätökseen emme suinkaan näe Jumalan kansan edustajana minkäänlaista jättiläiskirkkoa, vaan vainotun yhtyneen jäännöksen, jolla on Jeesuksen usko ja joka pitää Jumalan käskyä. Ennen toista adventtia uskonnollinen mammuttivalta on menettävä kaiken kiiltonsa, kalleutensa ja komeutensa. Näin hän sanoi. Täältä siinähän puhutaan tästä näistä asioista siellä ilmestyskirjan 18. lukussa. Rukoen. Herra, me näemme ja me elämme niitä aikoja, jolloin tämä kaikki alkaa pian toteutua. Sinä tiedät, että me olemme heikkoja ja hyvin voimattomia, niin kuin omassa itsessämme, selviytymään niistä kaikista vaikeuksista ja murheista, joita viimeisenä aikana saatamme vainottuinakin kokea. Herra, armahda meitä. Anna syntimme anteeksi. Ja vahvista hengelläsi niin, että saamme voiman taivaasta olla kestäviä uskossamme loppuun saakka. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitoksia, Seppo. Sinä tuossa alussa sanoit, että ihmettelit, että tämmöinen saarna-aihe sinulle annettiin. Juuri tämmöisen saarna-aiheen takia minä olen täällä. Kun kokoussarjassa, jossa Vaasassa kävin, niin siellä justiin selostettiin tätä, kuinka tämä uskon puhdistus on mennyt eteenpäin. Ja samaten sapattia nämä. Siellä minä sain semmoisen rauhan sitten, että usko ja järki on tasapainossa. Ei se ole pelkkää tunnetta. Se on järkevää tosiasiaa myös. No niin, sitten lauletaan loppulaulu.
Laulu 293. 293. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon sinulle kasvonsa ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.